we're live. We're live. Ei näy, täällä ei näy. Perhana mä sanon. Tulis jo. Se on! Se on nyt täällä. Älä yritä. En mä muuten laittanut TikTokia Get Streamissa. Ei vittu mun kästä. Milloin tää toimii? Hei nyt se toimii! Yo chatti! No ottakaa nyt. Yo chatti, mitä tää menee? We're live, it's cool man! Chatti! Perkele! Herra jästäs. Joo, chatti. Nyt mennään hakemaan tosiaan onkipapaa. Ja matoja. Muukin löytyy matopössyä. Joo, muukin. Ei me ole hauska ihme, eikä tiedä, sun huumor on niin hauska. Kiitos. Mikä me löydään nyt kahden? Ei kun matka. Tässä on fishing. Tässä. Eliakin tehnyt maali. Elia. Se on aika tavalla. Ei oo muuten. Ei oo kauan. 4 euroa vapaa. Ei paha. Hei, jos te haluatte teikin kalastaa, tai olette halvaankin, niin tulkaa tänne. Joo, seuraat motoja. Ei kyllä missään yhteistä. Ota 2. Ota säkin sun. Minä sanon. Voi pystytkö tämmönen kunnolle? Ei me tarvitaan mennä maandoksi vielä. Niin no. Pidätkö me on? Ei vittu. Meidän tää solmissi tähän päätyy. No ei se nyt. Ei se. Ei se pahti massa solmi. Mistä täältä saa matoja? Let's find the warm. Ollaan tässä näin. Hei! Täällä on se oli! Se oli! Mut se lähti menee! Uusi yritys. Nyt tulee kala. Jos saa kalan, nostaa jäsenyyden. Okei. W shit. Tää kalat tiisaa. Ei ollut tarpeeksi kova veto. Voitteko kalastaa hanhe? Mitä vittua? Ei mennyt mitään linkkuja. Se on jotain eläinrääkkäystä. Kalastaa vois kyllä sanoa, että tääkin on vähän jollain tasolla. No vähän Kalat ei tunne kipua samalla tavalla kuin muut eläimet. Kala on hän. Hei, huomenna tulee uusi striimi. Muistakaa klippaa. Tää striimi jää tänne, että voitte klippaa niin paljon kuin ikinä haluatte. Huomenna tulee uusi striimi Rockbeatin kaa. Mä ilmoitan huomenna ajan siitä. Kiitos sulle, kun tulit vieraaksi tänne. Totta kai. Bigisti kuvaajalle. Kiitos todella paljon kuvaajalle. Laittakaa kaikki tuplaalle kuvaajat chattiin. Ja me nähdään huomisessa striimissä. Me nähdään itse asiassa perjantai striimissä myös. Jep. Kiitos kaikille, ketkä tulitte tähän. It's cool man!